Läntinen pitkä katu 20C, 22C, 62. Erittäin hyvin hoidettu yhtiö, 3. kerroksen 1 ja 29 neliötä. Nyt vuokralle tulossa. Etene, jossa isot kaapit, siisti kylppäri, remontoitu, rauhallinen sijainti lähellä keskustaa, alkovi, näkymä sisäpihalle, hyvän kokoinen keittiö, mahtuu kaikki tarpeellinen. Alakerrassa on kellarivarasto, pyykkitupa, kuivaushuone. Vastapäätä löytyy ruokakauppa. Vuokra 550 plus 2 kuukauden vakuus.